se mukaan. Tosi mukavaa. No sepä hyvä, että nyt neiti tykkää kyydistä. Mutta sä olit hirveästi myöhässä. Että mä valitan sitten kyllä anteeksi. Niin, että mä valitan siitä, että sä olit myöhässä. No kun mun piti henata yksi auto. No, ei se mua liikuta. Sä olit myöhässä. Ja mua se harmittaa, koska mä myöhästyn mun kauneushoidosta. Anteeksi? Niin, että myöhästyn mun kauneushoidosta. Vaan neiti, mutta mä haluan nyt heti sinne hotellille. Vai niin, onko selvä? Vai niin, neiti. Ja tää kyyti, se on hirveen pomppusaa. Jos mun laukat menee rikki! Eivät mene rikki, neiti. Mut jos ne menee, niin sä maksat ne. Minä? No niin, kun tää sun pomppukyyti. Ei sinun tarvitse minun kyydissäni olla. Sanoin, että sun ei tarvi olla mun kyydissä. Ota hattus. Au. Au. Ja pidä laukkus. Au. Ei paralla.
sivistyksestä on nälkä, kylmä ja väsy. Mitä mun nyt pitää tehdä?